pääsee erän puolivälissä pelaamaan 5-3 vastaan. Ylivoima ei tuota tulosta, mutta samalla kun Jokerit saa viidennen pelaajan jäälle, isännät iskevät. Maalintekijänä Mikko Kurvinen. Jokerit iskee tasoituksen ylivoimalla. Sami Lepistö syöttää ja Jokereihin paluun tehnyt Kari Martikainen laukoo 1-1. Toisen erän ollessa maaliton, kolmanteen erään lähdetään tasatilanteessa 1-1. Päätöserä on pelattu jo yli puolivälin, kun Jokereiden kakkoskentällinen pyörittää IFK-nelosketjua. Punanutut eivät saa purettua ja lopulta Jokerit iskee. Glenn Metropolit syöttää ja Tomek Valtonen tekee 2-1 vieraille. Kun lisämaaleja ei ottelussa nähdä, vie Jokerit pisteet maaleen 2-1. Hyvä, että saatiin voitto tuohon noin ja 3 pointsia, niin tästä on hyvä jatkaa, että parannettavaa kyllä jäi tosi paljon monessa eri asiassa ja se, että tänään nyt ei millään huikupilla voitettu, mutta kaikki pisteet lasketaan hyvin. Niin. Miltä tuo paikallispeliottelu pitkä tauon jälkeen tuntuu? Kyllä sitä vähän tuossa rupesi päivän jälkeen miettimään, että pitkästä aikaa taas IFK ja en mä tiedä, oltiinko me sitten varauduttu IFK-tyyliin, mutta mun mielestä IFK ei ihan pelannut sitä mitä me otettiin, että ne tulisi todella niin kuin hanakasti päälle ja se, että en tiedä, mutta 5-5 peli oli kuitenkin suht hyvin kontrollissa, että siinä ei hirveitä ollut, että paikkoja tuli puoli ja toisin, mutta sitten se oli paljon semmoisia niin kuin jäästä pomppi huonosti tällaista ja kaveri pääsi läpi ja jotain tällaisia, että se oli vähän tuommoista pingistä kokonaisuudessa, että ei se mikään niin kuin laatusuoritus ollut IFK:lta eikä meiltäkään, että parannettava on ja varmasti pelit paranee tästä, kun kausi lähtee käyntiin menee eteen. Oulussa kokeilee vain 18 pelaajaa. Heistä kiinnostavin oli 5 vuoden tauon jälkeen SM-liigaan palannut Juha Lind. Ottelu oli tyypillinen kauden avauspeli. Pelaajilla oli tahtoa paljon parempaan kuin mitä muistin totteli. IFK sai ensimmäisen erän puolivärissä pelata 40 sekuntia kahden miehen ylivoimalla, mutta vasta ylivoiman jälkeen onnistui Mikko Kurvinen sohaisemaan kiekon maaliin. IFK sai pitää johtonsa 5 minuuttia. Jokerit rankaisi Brett Hawkinsin jäähyn aikana, kun Kaisen tulinen veto upposi Dave Statosin taakse. Ottelun ratkaisua saatiin odottaa aina 3 minuutin loppuun saakka. Kun sitä oli jäljellä 5 minuuttia, löysi Glenn suulle unohdetun Tomek Valtosen. Jokeri hyökkäjä survoi voittomaalin väkisin IFK:n verkkoa. Metropolit oli illan tehokkain pelaaja 2 maalisyötöllä. Juha Lind puolestaan palasi jokeripaitaan 5 vuoden tauon jälkeen. Maalipaikkoja hänellä oli ainakin 3. Vielä kiekko ei löytänyt perille asti. Nyt, että olihan siinä hyvin paikkoja, mutta tuossa nyt on muutama treeni vedetty tässä koostumuksessa ja siinä on aineksia ihan hyvään vitjaan ja ei auta muu kuin jatkaa nyt tästä näin ja nopeasti seuraavat pelit huomenna jo pelataan, että silloin seuraava mahdollisuus sitten onnistua. Jokerit sai luistimille vain 18 pelaajaa, nähtäväksi jää riittääkö virtaa myös huomiseen kotiotteluun. Kyllä tässä on ollut semmoinen fiilis pidemmän aikaa, että voisi kunnon pelit alkaa jo ja sitten se on sama, tuleeko se tiukkaan vai ei, että ei silloin niin kuin väliä. NHL:n työsulun alettua SM-liigaan 1-0 johtoon 6 minuutin pelin jälkeen. Jukka Voutilainen syöttää ja Jyrki Louhi viimeistelee. Toinen erä on maaliton ja kolmannessa erässä IFK hakee kiivaasti tasoitusta. Joonas Vihkolla on paikka, mutta ohi. HPK on piirun verran tarkempi omissa paikoissaan, kuten tässä Joni Lappalainen. HPK kukistaa IFK lopulta 3-0 ja jatkaa puhtaalla pelillä liigan kärjessä. Mitä joukkueessa on kesän aikana tehty, kun tällainen riehakas alku saatiin aikaan? Ei mitään, ihan normaalia duunia vaan, että sitä kauttahan menestys tulee, jos on tullakseen. Tillan SM-liiga kohtaamisessaan jäälle NHL-tason vahvistuksia. Kotijoukkueen fanien tunnelmaa nostatti Marek Čilinskin paluu IFK-sotisopaan. Čilinskin paluu on lottovoitto koko liigalle. Koskaan ennen SM-liigajäille ei ole luistellut edellisen NHL-kauden 5. tehokkain puolustaja. I don't know, I played in two match to power plays. There it's very important and I score and a couple assists. It's very, I played with Kimmo Timonen, he's very good guy and he has great hockey sense and it was good. Se muutama tehopiste tarkoittaa 14 maalia ja 39 syöttöpistettä. Toisin sanoen parempaa pistesallista kuin kertaakaan Čilinskin SM-liigauralla tähän asti. I'm a little nervous, but I told you it's special game, that's first game and it's important. We'll see. Kun HPK luistelutti jäälle oman NHL-apunsa Riku Haalin, olivat odotukset korkealla.
turhaan. NHL-miehet olivat avauspelissä näkymättömissä ja Sekavanillan ensimmäisen iski Jyrki Louhi. IFK:lle ei kelvannut hyväkään tekopaikka. PK:n tulokasvahti 19-vuotias Viikkala sankarin viittaa harteilleen. Ja toisessa erässä viisasta vieraskiekkoa sitten iski 2-0 maalintekijänä Joni Lappalainen. Kolmannen erän lopussa syntyi sitten kuvaavalla tavalla 3-0 tyhjiin ala Jyrki Louhi. IFK on nyt pelannut 2-1 maalin. Kultakypärää kantaa seuraavassakin ottelussa Mikko Kurvinen, tehot 1-0. Kunnioituksella niin kyllä se ehkä jollain muulla pitäisi olla. Erhon Viikko puolestaan on melkoinen ihmemies. Liigauran kolmesta ensimmäisestä ottelusta tuloksena 2-0 peliä. Se tuntuu aika helpolta, täytyy kyllä sanoa, että ehkä se näyttää aika kovalta, mutta ei se ole niin kova, se on aika helppo. Helppoapa tosiaan. Viikman on kaatanut nyt Kärpät, Ilveksen ja IFK:n. Seuraavana listalla on TPS. Esiintyminen IFK-paidassa oli ensimmäinen sitten kevään 99 SM-liiga-finaalien, jolloin Ruutu oli mukana IFK:n hopeajoukkueessa. Ruudulle ei tänään ole merkintöjä, mutta miehen joukkue iskee ottelun avausmaalin, kun 13.35 on pelikellossa. Vihko syöttää ja Eetu Holman ranneveto uppoaa ohi lehdon. IFK-johdossa 1-0 mennään tauolle. Tappara tulee toiseen erään sähäkästi. Janne Ojanen vihvaa lopulta kiekon ohi Dave Statosin, kun erä on pelattu vain 56 sekuntia. Hetkeä myöhemmin IFK kuittaa lukemiksi 2-1, maalin tekijänä Mikko Kurvinen, ja näistä lukemista mennään tauolle. Lopullisen niitin Tapparan arkkuun iskee ottelun avainpelaaja Joonas Vihko. IFK ottaa kauden avausvoittonsa lukemin 4-1. Vetolauma. HJK johti avauserän jälkeen maalilla 1-0. Janne Ojanen toi isänä toisen erän alussa vielä tasoihin, mutta sen jälkeen maalinteosta vastasi vain HJK. Illan tehomies oli kaksi ensimmäistä maalia syöttänyt ja tämän 3-1 osuman viimeistellyt Joonas Vihko. HJK:lle kauden avausvoitto lopulta luvuin 4-1. 5. Jarkko Ruutu tarjoaa taklauksia, ärsytystä, rytinää. Jos se maali edes tulee hässäkkään, niin ei se, jos se kaveri tulee sinne, niin oma jätkää mennä auttaa. Maksa mitä maksaa, on se meidän maali edes tai kaverin maali edes. Siellä ei kukaan rupea röihin, se on ihan varma. Porin Ässien numero 25 Pasi Nielikäinen ei ole hänkään kaukalossa maalien perässä. Mukava aina aiheuttaa vähän puhetta tuolla kentällä, ihan sama missä sitten pelaa. On nykyään tarkasti roolitettu peli. Nämä miehet saavat vääntää illasta toiseen ilman tehopisteitä, mutta ovat silti joukkueelleen tärkeitä pelaajia. No mä arvostan kyllä Ruudun Jakkea pelimiehenä, että on varmasti myöskin suoraviivainen fyysinen pelaaja ja kuitenkin pelaa NHL:ssä ja on pelannut siellä monta vuotta ja siellä on tehnyt hieno uran, niin totta kai pitää arvostaa tuommoista peliä. Tänäänkin muutaman kalabaliikin aiheuttanut Ruutu ei ole ehtinyt paljon kaverin peliä vilkuilemaan. Taisi olla ensimmäinen peli, kun näin hänen pelaavan tai vastaan. Eikä tästä hirveästi tule vastustaa, ei tullut kiinnittää huomioon. Tämä on nyt kuullut ainakin mitä juttuja, mutta ne on varmaan paljon legendaa, että sitä värikynää aina tulee vähän. Niin. Itse peli Helsingin jäähallissa oli mitä oli. Isännät hallitsivat, mutta ruotsalaiset iskivät kahdesta läpiajosta 2 maalia. Sankkarien ainoa onnistuja oli Ässien Pasi Tuominen. Pettisen kanssa. Hetkeä myöhemmin parina oli Lukon Toni Porkka ja HPK:n Jyrki Louhi. Molemmille niin ikään suihkukomennus. Joko Helsingin IFK:n ykkösketju löytää viime kauden vireensä. Vire löytyy kuitenkin kolmosketjun vasemmasta laidasta. Arttu Luttinen teki ensimmäisessä erässä vartissa puhtaan kypärätempun ja IFK johti 3-0. Saipa kuitenkin taisteli vielä tasoihin. 3-3 maalin kolmannessa erässä Timo Hirvonen. Varsinaisen peliajan viimeisellä minuutilla Jarkko Ruutu pelasti maalillaan joukkueelleen täydet 3 pistettä. IFK voitti 4-3. Mitä teille tapahtui 3-0 johtotilanteessa? Varmaan tuli hyvä olo, että toiseen erään tultiin kyllä tosi löysästi. Että päästettiin Saipa ihan turhaa peliin mukaan. Ei oltu valmis tekemään likaisia hommia. Kai me odotettiin, että se on ratkennut siihen. Ja ainakin sen näköistä meidän peli oli. Elämäsi ensimmäinen hattutemppu. Mitä se Lappeenrannassa maistuu? No erittäin hyvältä maistuu ja maistui myös toi viimeisen minuutin voittomaali, että sen myötä maistuu erittäin hyvältä. Boris Pelkoon, Josh Holdenille ja Lukon Tomi Pettiselle molemmille pelirangaistukset. Seuraavaksi ottivat yhteen Jyrki Louhi ja Toni Porkka. Louhelle ottelurangaistus, Porkalle pelirangaistus. Jäähyt menivät ottelussa tasan molemmille 64 minuuttia, mutta HPK:lle pisteet maaleen 4-2.
Lappeenrannassa kauteen on lähdetty uudella ilmeellä. Viime kauden pettymystä alettiin korjata jo maaliskuun puolessa välissä. Lappeenrannassa hihat laitettiin heilumaan puoli vuotta sitten ja tulosta on syntynyt. Kisapuiston jäähalli sai uuden ilmeen, josta pääsivät nauttimaan erityisesti maksavat katsojat. Myös vastustajat on otettu huomioon. Helsingin IFK:n pelaajat pääsivät ensimmäisten joukossa tutustumaan vierasjoukkueen uusiin tiloihin. 4,5 miljoonan euron panostus on vain osa Saipan suurempaa suunnitelmaa. Tässä on kaikkia tilanne se, että yrittää rakentaa niin kuin uutta tulemista ja vähän pitemmällä juoksulla. Ja joukko on rakennettu sitä silmällä pitää, että tähän on saatu motivoituneita pelaajia, jotka on sitoutunut muutaman vuoden projektiin ja heidän kehittämisen kautta yrittää nostaa taas Saipa pelaamaan playoff-kiekkoa ja myöskin menestyä siellä. Saipan tavoitteena on olla mukana mitalitaistelussa muutaman vuoden sisällä. Joukkueen rakennus on siis edelleen kesken, vaikka yksi osa vaikuttaisikin olevan jo kunnossa. Maalilta löytyy vahva kaksikko Jarmo Myllys ja Juha Kuokkanen. Kuokkasen Juha on nyt pelannut yhden pelin ja pelasi Oulussa aivan loistava peli. Ja sitä, mitä Myllys on periaatteessa tällä hetkellä ykkösmaalivahti ja nyt on kaveri aika pelata. Ilmeisesti Jamo kuitenkin toistaiseksi ykkösveska. Mitä tämä kakkosveskan rooli itsellesi tuntuu? No ei se rooli ole mikä on. Ja ei sitä tiedä, onko se ykkösveska tai kakkosveska tai mikä se on, mutta molemmat on pelannut, saanut pelejä alle. Ja hyvä, että saa molemmat on ihan ok onnistunut vielä tähän mennessä. Tänään IFK:ta vastaan oli Juha Kuokkanen. Kuokkasella riitti puhdetöitä, sillä torjuntoja tuli jo avauserässä 15. Erän hahmo oli kuitenkin IFK:n Arttu Luttinen, joka iski puhtaan kypärätempun. Ensimmäisen maalin syöttäjänä Jarkko Ruutu. Kaksi muuta olivat ylivoimamaaleja. IFK johti avauserän jälkeen 3-0. Saipa tuli Timo Hirvosen maalilla 3-3 tilanteeseen, mutta Jarkko Ruudun maali viimeisellä minuutilla takasi IFK 4-3 voiton. Elmat kotiareenalla näyttävät jatkuvan, kun Kimmo Kuhta vie toisessa erässä IFK:n ylivoimalla 1-0 johtoon. Osuma on viime kauden maalikuninkaalle tämän kauden toinen. Kärpät tuskaili pitkään heikon ylivoimapelinsä kanssa, mutta kolmannessa erässä lehti kääntyy. Mikko Lehtonen ohittaa Dave Statusin ja peli on tasan 1-1. Kärpät saa tasoituksesta vauhdin päälle ja tulee kuin tuulispää. Ratkaisijaksi nousee kultakypärä Jussi Jokinen, joka sivaltaa Kärppien 2-1 voittomaalin. Kotikammo alkaa hellittää. IFK:n illan iloisin uutisiin lukeutuu hyökkäjä Lasse Pirjatan siirtyminen joukkueeseen. Hän tuo kaivatun piristysruiskeen. Kärpille voitto oli toinen perättäinen keskellä rankkaa peliviikkoa. Kyllä tässä oli kaksi ekaa viikkoa ja meillä oli vain 4 peliä, niin kyllä se oli vähän sitä ihmettelemistä. Meillä on mitäs pelaa, että nyt on ollut kova rytmi tässä 2 päivää. Teillä käytiin Helsingissä ja yöllä tultiin tänne takaisin ja tänään pelattiin kotona ja huomenna lähdetään Jyväskylään. Varten ollaan harjoiteltu, että pelit on se, minkä takia tämä tekee, että näistä nauttii. Helsingin IFK:n. Vieraat ottivat ohjat käsin toisessa erässä, kun Kimmo Kuhta vei helsinkiläiset ylivoimalla 1-0 johtoon. Päätöserän alussa Mikko Lehtonen tasoitti pelin 1-1. Pisteet jäivät lopulta Ouluun, kun Jussi Jokinen laukoi 2-1 voittomaalin Kärpille. Joo, aika rikkonainen peli, että olisi kyllä vähemmälläkin kyllä selvitty, mutta näin oli tänään. No joo, tämä on tämä aina se semmoinen yksi hankala ja yksi etappi, mikä täytyy niinku rämpiä läpi ja mun mielestä meillä on oikea suunta. Päivän muissa 1-0. Helsingissä IFK ja TPS ei tarvinnut mennä rankkareille asti, mutta jatkoajalle kylläkin. IFK nousi 2 maalin takaa tasoihin, mutta turkulaiset voittivat ottelun 3-2 Ville Vahalahden jatkoaikamaalilla. Illan toinen lähtö. Olisiko Lasse Pirjatä panoksellaan terävöittänyt IFK:n hyökkäyspeli kotiottelussa Turun Palloseuraa vastaan? Avauserässä IFK laukoi hanakasti, mutta toivottomista paikoista. Teemu Lassilalla ei Tepsin maalin suulla ollut hädänpäivää. TPS ei usein vierailut IFK:n maalilla, mutta kun reitti sinne kerran osui, syntyi tulosta. Kai Nurminen kieputtaa IFK:n puolustuksen solmuun ja iskee avauserän ainoaksi jääneen maalin. Nihkeästi IFK:lta alkaa toinenkin erä. Dave Statusin nenän edessä on tämän tästä ruuhkaa. Urheasti mies taistelee, mutta joutuu nöyrtymään erän puolivälissä, kun Joni Lius ylivoimaa Tepsin 2-0 johtomaalin. Liuksen maali havahdutti punannutut hurjaan yritykseen. Teemu Lassilalla Tepsin maalin suulla ei päässyt kuivumaan.
Kotijoukkue saa palkintonsa Timo Persisen onnistuessa tekemään IFK:lle 1-2 kavennusmaalin erän puolivälin jälkeen. Kolmas erä. Tepsin Antti Ulkonen lipuu rangaistusaitioon. IFK pelaa ylivoimansa tehokkaasti. Jere Karalahti laukoo pelin 2-2. Ottelulle voittaja saadaan vasta jatkoajalla. Markku Paukkunen laukoo ja Ville Vahalahti ohjaa pomppivan kiekon IFK-maaliin ohi hölmistyneen Dave Statusin. TPS voittaa pelin 3-2. Oulun kärpäkikauden ensimmäistä avausvoittoaan ja oli hajottanut kuuluisan ykkösketjunsa Pärssinen Harkins-Kuhta. Sekään ei auttanut, kun vastaan asettui TPS. Kai Nurminen hiljensi hallin jo 6 minuutin jälkeen. Joni Lius lisäsi TPS:n johdon 2-0 ajassa 30-52. Timo Pärssisen ja Jere Karalahden maalit toivat HIFK:n tasoihin ja mentiin jatkoajalle. Sen ratkaisi TPS:n Ville Vahalahti ajassa 63-10. Se on tommoinen pieni onnenkanto. Joskus niitä tulee treenattua tuolla noin joku pakkeittaa maalille ja vähän yrittää ohjata ilmasta, mutta noita oli aika tuuri maali. Ei ole ollut hirveän helppo teidänkään kauden alku, jos ei ole ollut IFK:kaan, eli varmasti aika vapauttava voitto. No joo, että meillä oli just niin 3 rankkaritappio alla, että noita oli ihan tervetullut lisäpiste meille. Saipa saapui Tampereelle Trio Kuhta Persinen Hawkins. Ensimmäisessä erässä trio haki vielä tehojaan. Toisen erän alussa Hawkinsin syötöstä Timo Persinen tekee ottelun avausmaalin. IFK johtaa 1-0. Jypin sinnikäs yritys saa palkintonsa toisen erän puolivälissä, kun Antti Virtanen vihdoin särkee nollan Jypin maalisarakkeessa. Pasi Saarinen kuittaa vielä erän lopulla IFK:n takaiskumaalin ja toiselle tauolle mennään IFK:n johdossa 3-1. Kolmannessa erässä molemmat joukkueet tekevät vielä 1 maalin ja jotta teema toistuisi loppunumeroiksi 4-2 IFK:lle iskee Brett Hawkinsin syötöstä Timo Pärssinen. Nyt tuli 3 pistettä ja se on tärkeää. Omassa pelissä vielä parannettavaa työtä, mutta hyvä näin. Joukkueensa eilisistä päivän harjoituksista. Huomenna Karalahti aloittaa palaveri toimitusjohtaja Pentti Matikaisen kanssa. Yksittäisellä työntekijällä yrityksessä on ongelmia, niin totta kai pyritään tarjoamaan apua ihmiselle eikä olla ensimmäisenä tuomitsemaan. Jere on myöskin hoitanut toiseen suuntaan asioita edettäen. Mutta niin on selvää, että näitä voi pehmoilla näissä asioissa. Nämä pitää uskoa kohdata oikeilla nimikkeillä nämä asiat. Mutta on tosiaankin ennenkästä antaa enempää lausuntoja, koska ennen kuin mä huomenna hänen kanssa henkilökohtaisesti käyn sen keskustelun ja palaverin, niin mä teen paljon enemmän. Itse ottelussa HIFK hankkiutui toisessa erässä 2-0 johtoon Brett Hawkinsin järjestämillä maaleilla. Ensimmäisen viimeisteli Timo Pärssinen ja tämän toisen Kimmo Kuhta. Jan Lundell IFK-maalilla joutui antautumaan erässä kerran. Antti Virtanen toi Jypin maalin päähän. Pasi Saarinen iski 3-1 IFK:lle, joka voitti lopulta 4-2. NHL-mies Lasse Pirjetä pelasi IFK-riveissä, mutta jäi tehopisteitä. Plussan hokinaitkapailussa IFK:n Jere Karalainen paluu harharetkiltä työpaikalle päättyi loukkaantumiseen toisessa erässä. Bluesin Teemu Elomon 1-0 jäi ottelun voittomaaliksi. Myös espoolaisten 2-0 osuman tehnyt NHL-apu Ryan Malone pääsi maalinmakuun avausottelussaan. Bluesille kauden ensimmäinen varsinaisella peliajalla tullut voitto selvin 4-0 luvuin. Espooseen kauden ennätysyleisön. Surkeasti kauden aloittaneen Bluesin syttymistä todisti Helsingin IFK. Ensinäkemältä sitä ei uskoisi, nimittäin olevansa liigaottelussa Espoossa. Tyhjien istuinrivien sininen meri on vaihtunut paikalliskamppelua ahmiviin katsojiin. Maali-iloittelua odotellessa kiekkokansan suurimman huomion varasti suurten otsikoiden suuri puolustaja, vierailijan numero 10. Vihellyskonsertin käynnistäneen taklauksen kuittasi nopeasti Landon Wilson. Karalahti löi päänsä pleksiin ja jäti leikin ensimmäiseen erään. Toinen erä, Teemu Elomo, avausmaali ja tällä kaudella harvinainen ilmestys, juhliva Blues. Sama soitto jatkui päätöserässä ja liigadebytantti Ryan Malone onnistui pienestä kulmasta. I felt tired. Definitely, it's a little quicker. It's my first game in, quite a while. So I was definitely excited to play tonight. It's great fans tonight, and we're definitely happy to get the win. Alone for ourselves, but for the fans too.
Kauden 8. ottelu toi Bluesille syksyn ensimmäisen oikean voiton. IFK-tyyli pelata kuuluu siihen, että vähän rämmisee ja räiskyy ja otetaan ja annetaan taklauksia. Kyllä se mun mielestä oli kuitenkin puoli ja toisiin ihan rehtiä, että toivottavasti kellekään ei pahemmin sattunut, mutta hyvää lätkämät siinä musta kuuluu, että vähän räiskyy. Bluesin 1-0 johtoon. Erän puolivälin jälkeen Lukko karvaa tiukasti. Sami Torkki syöttää laidasta maali ja Sein Toporov vedetää välittömästi tasoituksen Lukolla. Vain vajaa minuutti myöhemmin kirjeitä syöttää Jarkko Ruudulle, joka laukoo melkoisen ruuhkan takaa IFK:n uudelleen johtoon. Kolmannen erän joukkueet aloittavat tasavajalla. Tomi Pettinen avaa pitkällä syötöllä, jonka saa Steve Larus. Hän tasoittaa ottelun 2-2. Nämä numerot kestävät erän loppuun saakka. Jatkoajalla Brett Hawkins saa kiekon hiukan onnekkaasti. Hän syöttää Kimmo Puhdalle, joka pääsee vapaasti viimeistelemään IFK:n 3-2 voiton. Alla ilman puolustaja Jere Karalahtea. Karalahden poisjäännin syyn oli Blues-ottelussa tullut aivotärähdys. Sota ei kuitenkaan tänään yhtä miestä kaivannut. IFK aloitti ottelun todella hanakasti. Viikon pelitauko vai mikä, mutta Luukko oli alussa täysin hukassa. IFK ei hyvistä paikoista huolimatta saanut maalia avauserässä aikaiseksi ja Luukon tilanteet jäivät varsin vähin. Illan tuomari Tero Toivola vihelsi kahvat ja karmitkin tasapuolisen tarkasti, eli tasakentällisin ei juuri pelattu. Toisessa erässä puntit tasoittui ja tuomarilinja pysyi tiukkana. Ylivoimalla Toni Söderholm pisti pystyyn pujottelunäytöksen. Komea soolo huipentui IFK-kipparin kauden avausmaaliin. Lukko pelasi yli 160 minuuttia kotikentällään ilman pelitilanne maalia. Shane Toporowski päätti kuivan kauden tasoittamalla toisessa erässä ottelun 1-1. Kovin jäi lyhyeksi ilo äijänsuolalla, sillä 49 sekuntia myöhemmin IFK siirtyi jälleen johtoon. Pirjetän ja Saarisen esityön viimeisteli Jarkko Ruutu. Toinen erä päättyi torikokoukseen, jossa puhetta johtuvat Ruutu ja Toporowski. Seurauksena se, että päätöserä aloitettiin 4-4 vastaan, kun puhemiehet istuivat kakkosella. Vain 17 sekuntia ehti erää kulua, kun Steve LaRouche huudatti yleisöä tuomalla keltapaidat tasoihin. Sami Torkilla oli paikka ratkaista ottelu varsinaisella peliajalla, mutta sankarin viitta jäi lunastamatta. Jatkoajalla yksi Lukon virhe riitti, Brett Hawkins kiitti ja Kimmo Kuhta kuittasi. IFK kotimatkalle 3 pistettä mukanaan. Tässä 8 turhaa reissua Helsingin IFK on vieraaksi Nordenskiöldin kadun jäähalliin. Riemukkaasti ei ala tämänkään vuoden ensimmäinen Helsingin vierailu. Pelikellossa on aikaa kulunut vajaa pari minuuttia, kun Kim Hirsovits taituroi kiekon ensimmäisen kerran Ilveksen verkkoon. Rangaistusten sävyttämässä avauserässä Marek Zidlinski tekee kauden ensimmäisen maalinsa IFK:n paidassa. IFK pelasi ylivoimalla ja tilanne Zidlinskin komean vedon jälkeen IFK:lle 2-0. Toisen erän puolivälissä Toni Niemi kaataa maalintekotilanteeseen nousseen Jarkko Ruudun. Erotuomari Rantala tuomitsee tilanteesta IFK:n eduksi rangaistuslaukauksen. IFK on 3-0 johtomaalin tehnyt Kimmo Kuhta, hassuttaa ensimmäistä liigapeliä tällä kaudella pelanneen Ilvevahti Tuukka Raskin ja lukemat ovat punapaidoille 4-0. Ilveksen kuparisen rikkoo toisen erän lopussa Steve Karia, mutta siihen Ilveksen takaa jo sitten tyssää. IFK tekee ottelussa vielä 2 maalia ja voittaa Ilveksen 6-1. IFK on nyt kukistanut kotihallissaan Ilveksen runkosarjapeleissä 9 kertaa peräkkäin. Ilveksen edellisestä runkosarjan otteluvoitosta IFK:n hallissa on kulunut aikaa yli 2 vuotta. Joo, koko ajan oltiin vähän niin kuin potkujäljessä, että ei se mikään yllätys, että noin IFK on aina tullut täällä niin kuin kovaa. Että ei se niin kuin mikään yllätys. Me oltiin vaan seisovilla jalla, me ei päästy miehiin kiinni, eikä me päästy IFK-alueella. Me ei saatu yhtään painetta niille pakeille ja ne tuli kuin avoimista ovista meidän alueen. Hämeenlinnassa Birgren täyttää modernin hyökkäjän mitat, mutta on kaikkea muuta kuin kankea. 9 pelissä 6 pinnaa ja joukkueen sisäisen pistepörssi 2. sija. Vielä viime kaudella oikealta ampuva Birgren pelasi Kalpassa Mestistä ja nuorten SM-sarjaa. Nyt samalla vaihtopenkillä istuu muun muassa 40-vuotias legenda Raimo Heminen. Onhan se hieno kokemus tietenkin. Hänen kanssa pelataan siinä, joka ei ole samalla vaihtopenkillä istunut. Yrittää ammentaa siitä kokemusta ja tietoa niin paljon kuin vaan. En nyt voi sanoa poikia miehiä, mutta hyvin, aika hyvin ne on tullut mukaan. Ja sitten niin kuin sanoin, niin
Siellä on semmoinen herra kuin Raimo Helminen kopissa, niin eiköhän ne pojat sitä aika hyvin katoja. Eikä paljon parempaa jääkiekkoikonia voi olla kopissa kuin Raimo Helminen kestottaa mallia ja ottaa opua. Tänään Ilves antoi IFK:lle tasoitusta kokemuspuolella, kun loukkaantunut Timo Peltomaa oli sivussa. Nuoruuspuolella sen sijaan löytyi. Raimo Helminen voitti ensimmäisen Suomen mestaruutensa 2 vuotta ennen kuin tämä nuori mies syntyi. Ilves maalille ensimmäiseen liigaotteluunsa liukui 17-vuotias Tuukka Rask. Raskin liigaura ei alkanut erityisen hyvin, sillä jo toinen laukaus meni helpohkosti sisään. Tämän Kim Hirsosovic maalin jälkeen Rask tosin ryhdistäytyi, mutta Ilves oli alakynnessä ja IFK jauhoi vastaamattomasti voittoon. Jälkimmäinen Kimmo Kuhdan 2 maalista syntyi rankkarista, joka ei jättänyt Raskille mahdollisuuksia. Niin Kuhdan rankkarimaali kuin Roman Vopatin osuma syntyivät alivoimalla. HIFK voitti lopulta 6-1 ja Rask torjui 38 kertaa. HIFK:lta menestystä on odotettu koko alkukauden ajan. Peli kans puolestaan on yllättänyt pisteillä. IFK-pelin ensihetkien perusteella lahtalaisten pisteputki häämötti loppuaan. Jo 1.5 minuutin pelin jälkeen Kimmo Kuhta taisteli kotijoukkueen 1-0 johtoon ylivoimalla. Ilman Pasi Nurmista peli kans olisikin joutunut palaamaan kotiin pisteitä. Ensimmäisessä erässä ehti kiekon eteen 17 kertaa. Sama tahti jatkui pelin loppuun saakka ja Torontoa kertyi 3 erässä huikeat 50. Eihän sitä voi sivuttaa. Nurminen pelaa loistavan peli, että kantoi tota jengiä. Se on yksi osa sitä ja sitä hyväksyy ja nostaa hattua kokonaisuuteen. Pelikanssin pisteputki sai jatkoa, kun Jani Honkanen punnersi 1-1 tasoituksen 3. erässä ajassa 53.08. Jatkoaika oli maaliton. Rangaistuslaukauskisassa Kimmo toi IFK:lle toisen pisteen laukomalla kiekon toistamiseen Nurmisen seläntää. Nurmisen saldo tänään 58 torjuntaa. IFK on Dave Statusin 21. Maistuu oikein hyvältä, että saadaan aina vieraspiste, mutta tänään tietenkin laukauksia meille tulee todennäköisesti aina paljon, mutta sillä annetaan paljon laukauksia, mutta kyllä me pelattiin vähän huono peli ja onneksi saatiin piste. Me ei oltu niin valmiita tuohon niiden sumputukseen ja keskialueeseen. Meidän olisi pitänyt saada kiekko selkeämmin ja enemmän sinne päätyy, että kyllä ne ansaitsi sen pinnan. Pärssisen jalan diagnoosi, polven sivuside poikki ja mies on poissa liigakaukaloista vähintään 2 kuukautta. IFK:n Arttu Luttinen iskee Hippoksella lopullisen niitin viimeistelemällä IFK 4-1 johtolukemat. IFK voittaa ottelun 5-1, Jypille tappio on jo 7. peräkkäinen. Klassikossa Tappara Ilves päästiin vauhtiin heti alusta. Kerrannut Jarkko Ruutu ohjaa ylivoimalla Helsingin IFK:n avausmaalin Bluesia vastaan 2 minuutin pelin jälkeen. Espoolaiset tasoittavat myös ylivoimalla. Elomo ja Koon syöttävät ja Olli Ahonen viimeistelee 1-1. Toisessa erässä Juha Fagerstedt syöttää koukittunakin Kim Hirsovicin maalintekoon. HIFK voittaa laiskavauhtisen pelin 2-1. IFK on ykköskentässä pelasi tänään Jarkko Ruutu loukkaantuneen Timo Pärssisen tilalla. Hän ehkä meidän kenttään tai tähän Harkkis Kuhta parivaljakkoon niin tuo vähän lisää rämmäpäisyyttä, että Pärssinen myös ajaa esimerkiksi maalle, niin tekee myös Ruutu, että mä luulen, että se ehkä vähän suoraviivastuu se peli nyt pakostakin, koska ei ole pärän taitoja ja tiettyä riistopeliä, niin ei ole vähän. Urheilua taas aamulla. Puolivälissä tasoihin. Tasoituksesta vastasi niin ikään ylivoimalla Olli Ahonen. Ottelussa tehtiin vielä 1 osuma ja se meni Kim Hirsovicin nimiin. Voitto oli HIFK:lle jo 5. peräkkäinen. Tapparan ja Ilveksen paikallisottelua palautti Bluesin takaisin espoolaisille kovin tutulle tappion tielle. Aivan helposti se ei kuitenkaan käynyt. Tasan 1-1 pelatun ensimmäisen 20 minuuttisen jälkeen Kim Hirsovic vei petopaidat johtoon 2. erän lopussa. Vierailijat olivat kuitenkin lähellä viedä ottelun jatkoajalle. Ryan Malonen viime hetken laukaus osui ylärimaan ja tolppaan, mutta ei sen lähemmäksi maalia. Ja täydet 3 pistettä kirjattiin IFK:n sarakkeeseen. No, tiedätte, että Blues on ollut aika paljon myllerrystä viime päivinä. Ja kuitenkin hyvä joukkue, me yritettiin pelaa omaa peliä.
sitten me tehtiin ylivoimasta maali niin kuin ne teki, ja sitten me tehtiin siinä tokaerän lopussa. Aika tasainen peli on, mutta onnistuttiin parempi maalipaikassa. Ei se kaunista välttämättä ollut, mutta 2 tai 3 pistettä niin voitto, niin se oli tärkeintä. Huippu-urheilun määrä. ...tauolta ja katkaisin illalla Helsingin IFK-ottelun voittopuolikiekon SM-liigassa. Jokerit urakoi nyt peräti 5 ottelua 9 päivässä. Jokerit luistelutti jäälle ensimmäisen NHL:n työsulun aikaisen apussa, kun Buffalon puolustaja Campbell veti yleen jokeripaidan ihan paikallisotteluun. Ottelu alkaa todella yllättävästi. Vain 8 sekuntia on areenassa pelattu, kun jokerit upottaa kiekon ensimmäisen kerran IFK-maaliin. IFK-puolustuksessa pelinluku ei toimi, eikä Quinn Hancock erehdy Petri Pakaslahden hyvästä esityöstä. 5 minuuttia myöhemmin tulee kuittaus, kun IFK:n Lasse Pirjetä vetää poikittaisyötöstä kiekon ohi Tim Thomasin ja taululle lukemiksi 1-1. Ottelun upein nähdään heti avauserässä. Sami Lepistö, Glenn Metropolit ja kuvion päätteeksi Toni Dahlman heiluttaa reppua. Ottelun avauserä oli kaikin puolin varsin vauhdikasta kiekkoviihdettä, hienoja maaleja, kovaa taklauspeliä. Toisessa erässä tempo putoaa, mutta maalejakin nähdään. Valtteri Filppula siirtää isännät jo 3-1 johtoon ylivoimalla maalivahtijan Lundellin hyvällä avustuksella. IFK tulee kuitenkin tasoihin vielä ennen erän loppua, kun Kim Hirsovich laukoo paluukiekon sisään. Jokerit ratkaisee ottelun lopullisesti, kun Lundell torjuu eteensä ja Juha Lindla laittaa paluukiekon sisään. IFK:n takaajo ei riitä, vaan jokerit katkaisee IFK:n 5 ottelun voittoputken lopulta maaleen 4-3. Ainoa hyvä ja positiivinen asia, että saatiin 3 pistettä mukaan. Muuten oltiin kyllä suurissa vaikeuksissa, että ei päästy liikkeelle. Ja kiitos 3. erän hyvän AV-taiston. Että pysyttiin hengissä pelissä, että tänään ei kyllä ansaittu voittoa, mutta kaikki otetaan, se on historia nyt ja 3. Ottelu, jossa panoksena oli Helsingin herruus. Juha Lind vei jokerit 3. erässä 4-2 johtoon. HIFK:n Jere Karalahti kavensi ajassa 52-45, mutta loppunumerot jäivät 4-3 jokereille. Tulokkaan asettui jokereiden ja IFK:n lisäksi myös 2 hyvää ystävystä. Eikä aivan mitä tahansa kaverusta, vaan liigan parhaiksi keskushyökkäjiksi tituleeratut Brett Harkins ja Glenn Metropolit. Harkinsia pidetään IFK-leirissä huippulöytönä eikä syyttä. Länsinaapurimme divaritasolta viime kaudeksi Helsinkiin saapunut 34-vuotias amerikkalainen oli SM-liigan kiistaton syöttökuningas. Harkinsin tarjoiluista heilutettiin maaliverkkoja huimat 49 kertaa. Timo Pärssisen ja Kimmo Kuhnan kanssa yhden sarjan parhaista ketjusta muodostanut keskushyökkääjä on oikea peliälyn ruumiillistuma, mutta vanha tuttu löytää hänestä pieniä vikojakin. I'd say it would be his hair last year, but he got a haircut. I'm just kidding with him. But it's great, you know. He had the hair going last year and he had a great year. You know, and this summer he came back, cut some of it off, and I think he's a little bit faster this year. So it's not slowing him down. Harkinsin tavoin reilu vuosi sitten helsinkiläistynyt Glenn Metropolit luisteli vauhdilla jokerifanien sydämiin. Numero 50 selässään viilettävä Metropolit pelasi viime kaudella 55 ottelua keräten SM-liigan pistepörssin 5. tilan oikeuttavat 50 tehopistettä. Mutta löytyykö miehen pelistä mitään heikkouksia? That's a tough question. I don't know if he really has any, you know, because he kills penalties, he plays on the power play, so he's a pretty good all-around player. The only thing I think against him is his size. If he was bigger, he'd probably be in the NHL. Yli 13 000 katsojan seuraama tasainen taisto päättyi tänään jokereiden hyväksi maalein 4-3. Mitä heroihin Harkins ja Metropolit tulee, molemmat keräsivät tililleen 1 syöttöpisteen. Narripaitojen voittomaali meni kuitenkin hieman Harkinsin piikkiin, joten ei liene vaikea arvata, kumpi huippuhyökkäjistä oli illan päätteeksi tyytyväisempi. Viime aikoina urakoineen Helsingin IFK. Ottelun avauserä Turkuhallissa on jäähyjen sävyttämä. Molemmat joukkueet istuvat 3-2. TPS:n ylivoimapeli toimii heti avauserässä. Kai Nurminen tekee esityön ja Jari Kauppila tehtailee TPS:n 1-0 johtomaalin. Maali jää myös ensimmäisen erän ainoaksi, eikä toisessakaan erässä kuulla maalilauluja. Yli 8 000 katsojaa Turkuhallissa toteaa, kun TPS ratkaisee ottelun päätöserässä.
Joni Liuksen soolo on onnistua, mutta puolustaja Markku Paukkunen iskee kiekon lopulta ohi Statosin ja taululle 2-0. TPS kuittaa sarjapisteet lopulta maalein 3-0. Näki hyvää kiekkoviihdettä. TPS:n ja Helsingin IFK:n välinen kamppailu tarjosi erikoistilanteita, jännitystä sekä tuttuja ja tuntemattomia ratkaisijoita. TPS on vähin äänin noussut sarjataulukossa. Kauden alku oli vaikea, aivan kuten tänäänkin IFK:ta vastaan, mutta takaiskuja TPS ei juurikaan ota. Joukkue on hävinnyt ainoastaan 2 peliä varsinaisella peliajalla ja päästänyt vain 31 maalia. No meillä on hyvät maalivahdit, hyvä puolustussysteemi, että toi viimeistely vielä voisi vähän lisätä, niin se tulisi voittoja huomattavasti enemmän. Teemu Lassila olikin yksi illan sankareista. IFK oli puolestaan tänään tehoton ja tuhlasi ylivoimat. TPS sen sijaan käytti 4-3 ylivoimatilanteen hyväksi. Kai Nurmisen taidolla ja tuurilla syöttö tavoitti Jari Kauppilan, joka tykitti tarkasti ottelun avausmaalin. Toisessa erässä ei nähty yhtään osumaa, mutta kukaan tuskin jäi katsomossa kylmäksi. Erä oli muun muassa 3 läpiajon kimara. Ensin ampaisi Jari Kauppila jäähyaitiosta karkumatkalle. Jarkko Ruutu sai kokeilla samaa vapautta, mutta yhtä laihoin tuloksin. Dave Statos oli IFK:n paras pelaaja. Tässä yksi perustelu. Turmisenkaan läpiajo ei numeroita muuttanut. Ratkaisijaksi nousi yllättävä nimi, kun Markku Paukkunen pisti kiekon päätöserässä maaliin. IFK:n hyvä taistelu katkesi ja TPS:n paine hellitti 2-0 osumaan. Joni Liuksen pujottelukepin virkaa hoiti Marek Citlitski, jonka virhe avasi Paukkuselle paikan viimeistellä kauden avausmaalinsa. Seurasin siinä taustalla, mitä tapahtui, ja kävin korjaamassa niin kiekon maaliin. Tappio antaa IFK:lle aihetta pohtia ylivoimapeliään. Toinen kysymys on, mikä on Jere Karalahden kunto? Tänään hän jäi nivusvamman takia pois ottelun päätöserästä. HIFK saneli alkutahdit Jokereita vastaan. Pasi Saarinen taituroi ylivoimalla IFK:n 1-0 johtoon vain vajaan 3 minuutin pelin jälkeen. Jokereiden Juha Lind soitti avauserä, mutta toisessa erässä IFK meni uudelleen johtoon Brett Hawkinsin maalilla. Kolmannessa erässä hän kahteen ja edessä on jatkoaika. Sekään ei tuota tulosta haetaan rangaistuskaus kilpailusta. Parissa saadaan ottelulle sinetti. IFK:n Haakkis epäonnistui ja Jokerien Toni Dahlman ohittaa Lundelin. Jokerit voittaa 3-2. Se nyt sattui mennä sisään ja saatiin 2 pistettä. Se on hyvä asia. Olitko miettinyt, minkälaista kikkaa yrität? No eiköhän varmaan kaikki ihmiset tiedä, että mä oikealle ylös ammoin. Sieltä kuului ihki aitiosti, että ammoin oikealle ylös. Katsotaan, että maalivahti peittää sen ja yritin jotain muuta. Että nyt sattui mennä sisään. Tehdään vähän liian tiukkaa mun mielestä näistä peleistä. Että alussa ei olla hereillä ja otetaan vähän tyhmiä jäähyjä. Että täytyy taas kiittää maalivahtipeliä, että saatiin pisteet kotiin. Ja kerrataan jo täysin. Hawkins johti sen 2-1 johtoon toisessa erässä. Jokereiden tasoituksesta vastasi Quinn Hancock ajassa 48-27. Tässäkään ottelussa eroa ei saatu aikaiseksi jatkoajalla. Jokereiden Toni Dahlman nousi sankariksi onnistuttuaan rangaistuslaukauksessaan. Numerot 3-2 siis jo. Se riitti taistelua ja taklauksia. Rinkelimäen tunnelataus oli jälleen sitä, mitä pitääkin. Maalinteossa toisuus oli kaukana, mutta taklauksia niitä viljeltiin. Avauserä maaliton ja näin pelistä alkoi muodostua kovien luiden taistelu. IFK:ta vastaan on aina tällaista peliä ja sitten saatiin liigan paras tuomari siihen viheltään peliä, niin tiesi, että tänään saa ottaa miestä ja saa pelata niin kuin lätkä. Muutama ihan hyvä niitti molemmin puolin ja se on kiva, kun tässä lajissa välillä on niitä, että toivottavasti saadaan vielä lisää. Ottelun avausmaalia saatiin odottaa. IFK:lla kaksikko Ruutu pirjettäisi tolppaan asti. Puolestaan sai kiekon kehikon sisään. Siihen tarvittiin 38 minuuttia ja 1 sekunti peliaikaa ja ylivoima. Tuomas Immosen laukaus liittaa helposti Jan Lundelin sen taakse. Mika Noronen HPK:n uusin hankinta oli katsomossa, mutta ei kentällä. Mika Wikman piti 2-0. Tänään oli aika tasaista niin molemmin puolisesta vääntämistä ja kääntämistä ja kroppaa likoon taklauksia, mutta... Kolmas erä näytti Mäkiahon puheet lopullisesti oikeiksi. Jarkko Ruudun työ antaa syöttöpisteen ja mustelmien lisäksi Pirje tälle paikan tasoittaa. Näin mentiin jatkoajalle, joka oli kääntyä IFK:lle. Ruudun maalia ei kuitenkaan hyväksytty, maalin siirryttyä paikoiltaan. Rankkareissa vasta 4. onnistui. Citlitski toi lisäpisteen vieraille. Tuo avauserässä
Kuusta tekee kahden ylivoimalla lukemiksi 2-0 ja vajaan minuutti myöhemmin numerot ovat jo 3-0. Toisessa erässä Jarkko Ruutu lisää kahdella maalillaan IFK:n johdon jo 5-0 ennen kuin Tappara onnistuu avausmaalissaan. Päätöserässä IFK hyödyntää jälleen Tapparan alivoimaa. Toni Söderholm laukaa kirjettä siirtää Tasuhovin torjuman kiekon maaliin. HIFK voitti ottelun maaleen 7-1. Hyökkäjän Ville Niemisen loukkaannuttua tamperelaisryhmä on kokenut romahduksen. Tänään ahdinko syveni entisestään, kun Kirvesrinnat kärsivät rökäletappion Helsingissä IFK:lle. IFK tyrmäsi kotihallissaan Tapparan jo avauserässä. Vieraat olivat haluttomia, huolimattomia ja henkisesti lyötyä, ja se näkyi kauas. Isäntien maalinteon aloitti Arttu Lutti ohjaus ja Tapparan itseluottamus katosi saman tien. Nyt nämä kaksi viimeistä peliä on kyllä vähän siltä tuntunut, että on ollut nollissa, mutta että kyllä meillä sitä ennen oli ihan itseluottamus kunnossa, että en tiedä, että ei se nyt pitäisi kahteen peliin mennä ainakaan. Viikkoa peliä oli tasakentällisinkin miesvoiman puhutaan. 0 maalin hukutteli IFK-tuttari Sidlitski. Puhta saa Suhovin selän taa. Tapparan toimitusjohtaja Mikko Leinosen mukaan valmentaja Saarisella on johdon täysi luottamus. Niin, jos nyt lähdetään sitten, että on muutama peli pelattu huonosti, niin että, ollaan niin kuin, että meidän pelillinen systeemi on huono, niin silloinhan me ollaan kyllä aika heikolla, jos me siitä, että kyllähän suorittamisesta kuitenkin on kiinni, että ei tämä ole kiinni pelijärjestelmästä eikä pelisysteemistä, vaan ihan puhtaasti suorittamisesta, ja sitä meidän on etittävä nyt todella rankasti. Petopaidoilla oli varaa leikitellä ja nautiskella. Jarkko Ruutu kävi ohjaamassa toisessa erässä kahdestikin, muuttaen luvut ensin 4-0 ja hiukan myöhemmin 5-0. Tapparan aloitus oli samaan aikaan liikuraan toisella ajalla. Ihmeteltää tarjosi ottelun venäläistuomari, joka muun muassa tuomitsi Jarkko Ruudulle 2 pelirangaistusta. Erotuomari tarkkaili myönsi kyseessä olleen hätävarjelun liioittelu. Tässä on mitään järkeä enää. Tuollaisesta lähdetään suihkuun, niin tuo oli siis kaikista, niin kuin mitä mä en ole koskaan jäähyistä yllättynyt urallani missään niin paljon tuosta jäähyistä. IFK antoi lopulta Tapparalle isän kädestä luvuin 7-1. Juuri tällä hetkellä 15-kertainen Suomen mestari on pahassa sillassa. Hätäämisessä Helsingin IFK antoi turpiin Tapparalle näyttävästi 7-1. Jarkko Ruut oli tehokkaana viimeistelty toisessa erässä 2 osumaa. Isäntien maali-iloittelun sijaan mielenkiinto kohdistui kuitenkin venäläisen päätuomarin Sergei Karabanovin käsittämättömiin tulkintoihin erässä. Ruutu saamattomasta tilanteesta suihkukomennuksen automaattisen siivittämänä, ja kun päälle rapsahti vielä lisä 20, huilla Ruutu perjantaina IFK:n jokereiden välisen paikalliskamppailun. Poissa IFK:n vahvuudesta on myös Jere Karalahti, joka nivusvamman takia ei esiinny myöskään leijonapaidassa Karjala-turnauksessa. SM-liigan palkkataso jatkaa hurjaa nousuaan. Yli 100 000 euroa ansaitsevien ryhmä on kasvanut niin suureksi, että IFK:n toimitusjohtaja Pentti Matikainen väläyttelee jo työsulun mahdollisuutta SM-liigassakin. Tässä luistelee vuoden 2003 verotietojen mukaan SM-liigan kallein suomalainen mies. IFK:n hyökkääjän Timo Pärssisen 240 000 euron vuosittainen tilipussi saa tavallisen työtä tekevän kalpenemaan. Valkoinen voi olla kohta myös IFK:n toimitusjohtaja Pentti Matikainen. Helsinkiläisjoukkueen palkkamenot nousivat vuodessa yli 20%. Tämä on tietysti ihan selvää, että niin ei millään toimialalla tällaisia palkannousuja tapahtuu urheilussa ja mitä tapahtuu suomalaisessa jääkiekkoilussa. Ja tässä oravan pyörässä me ollaan jääkiekossa mukana. Ja niin mä oon jo sanonut, ennen mitä myöhemmin me eletään samanlaista tilannetta kuin Pohjois-Amerikassa, että työnantaja joutuu miettimään jopa lockoutin mahdollisuutta. Noin 150 000 euron pelaaja löytyy IFK:sta 3. Dave Statous, Jere Karalahti, Toni Söderholm. Näiden miesten rinnalla penniä venyttää 21-vuotias Hannu Pikkarainen. Hän tienasi vuonna 2003 reilut 20 000 euroa. No onhan se tietysti, että joku päräkin niin tekee 50 pistettä kaudessa ja näin poispäin. Itse viime kaudella ei tainnut olla yhtään pistettä, että siinä se ero varmaan sitten tulee. Jermu Porteen on vajalla 9 tonnillaan IFK:n ja koko SM-liigan pienipalkkaisia. Vähennyt parikymmentisen hyökkäjän palkkaan 3,7% Pärssisen ansioista. Että tällä palkalla niin tähän säästöön jää, että se on se ero. Että niin tulevaisuuden varalle, sit kun meidän kiekkoa koko elämää pelata, se olisi niin se haave. Mihin nuoren miehen
kiekosta saadut rahat menevät? No tota... no... semmoseen niinku vähän vaatteisiin ja ruokaa, että jonkun verran tulee syötä ulkona ja tietysti pari bissejä joskus. Hässäkkä jääkiekko. Tie, joka murtautuu läpi IFK:n puolustuksen. Syöttö Toni Dahlmanille, joka vie Jokerit 1-0 johtoon. Erän loppupuolella Marjan vie Jokerit 3-0 johtoon ja toisessa erässä hän lisää johdon jo 4-0. IFK:n kavennuspaali syntyy vasta kun Jan Lundell on pois maaliltaan ja aloitusvoiton jälkeen Pasi Saarinen veivaa ylivoimalla kiekon Jokereiden maaliin. Sama temppu ei onnistunut toista kertaa. Brian Campbell tekee tyhjiin 5-1 ja Jokerit voitti ottelun lopulta 6-1. Niin, me aika huono esitys eilen Raumalla ja tota, sisuuntuneena niin sitten päätti, että lähdetään heti alusta rivakasti liikkeelle. Ja vähän ollut vaikeuksia himassa oman pelin kanssa ja se, että tänään päästiin hyvin liikkeelle ja tuota, saatiin siihen ensimmäiseen erään erittäin tärkeä maali pelin kulun kannalta, eli kolmas maali. Se on usein se ratkaiseva, että 3-0, siinä on kaveri jo vähän ihmeessä. Ja... voitto. Jokerit HIFK. Isännät johtivat avauserän jälkeen Toni Dahlmanin, Sami Lepistön ja Marko Jantusen maaleilla 3-0. Samat jatkui toisen erän alussa. 4-0 niin ikään Jantusen käsialaa. HIFK syntyi voimaa ja ilmaisuivat Pasi Saarinen. Kuumassa ottelussa jaettiin kaikkiaan 138 jäähyminuuttia. 6-1 loppunumerot viimeisteli päätyvässä Petri Paris. Voitto nosti Jokerit sarjataulukossa takaisin kakkoseksi. IFK on illan ainoassa SM-liigapelissä. Reilussa 14 minuutissa isännät johtivat jo 3-0 Toni Dahlmanin, Sami Lepistön ja Marko Jantusen maaleilla. Toisen erän alussa Jantusen 4-0 osuman jälkeen IFK on Roman Vopat nyrkkeili itselleen suihkukomennuksen Jokerien Markus Kankaanperän ollessa vastaanottava osapuoli. Jokerit voitti ottelun 6-0 sarjassa ohi HPK:n. Kolminen, kun Ässien vieraksi saapui Helsingin IFK. Sarjataulukossa joukkueen välillä oli 3 pistettä Ässien hyväksi ja IFK:n taistelumieltä nosti myös eilinen 1-6 tappio Jokereille. Hannu Pikkarainen vei vieraat toisen erän alussa 2-1 johtoon ylivoimalla. Ässien itseluottamus on kohdallaan. Joukkueella oli alla 4 voittoa ja se on tottunut nousemaan takaa jo asemasta rinnalle ja ohi. Pasi Tuominen iski 1.5 minuutissa 2 ja nosti kauden maalimääränsä jo 15. Ässät johti 3-2. Brett Hawkins tasoitti ylivoimalla 3-3 ja ottelu ratkaistiin lopulta rangaistuslaukauksilla. Kovassa vireessä oleva Jason Williams iski kiekon varmasti ohi Dave Statosin. Kun Kimmo Kuhta ei samaan pystynyt, jäi 2 pistettä Porin maaleen 4-3.